kyberturvallisuuskeskuksesta. Internetin käyttö on yleistynyt huimasti ja lähes kaikki palvelut löytyvät nykyään verkosta. Ja me kaikki olemme siellä jollakin tavalla kytköksissä. Sen mukana myös kyberturvallisuuden merkitys on kasvanut ja jokaisen meistä pitäisi osata kansalaistaitona perustietoturvataidot. Meidän on hyvä muistaa tuolla verkossa asioidessa, että siihen liittyy aina pieniä uhkia. Rikolliset yrittää varastaa meidän käyttäjätunnukset ja huijaukset on ihan internetin arkea. Eli joka päivä kun me siellä liikutaan, niin koko maailman entiset taskuvarkaat ovat ihan meidän kannoillamme. Ja sitä riskiä lisää, jos meillä on huonosti suojatut laitteet ja lataillaan niin huolettomattomasti valesovelluksia virallisista sovelluskaupoista tai ylipäätään erilaisista muista paikoista kuin virallisista sovelluskaupoista. Ja myös useista verkkopalveluista voi vuotaa arvokkaita tietoja. Mutta siellä internetissä asiointi on kyllä varsin turvallista, kun muistetaan muutamia periaatteita. Eli ei anneta niille sovelluksille tarpeettomia käyttöoikeuksia, vaan katsotaan, että mitä se tarvitsee ja annetaan juuri ne oikeudet, mitkä siihen käyttöön edellyttää. Tarkistetaan, kun saadaan viestejä, että se on aito, eikä vastata sitten epäilyttäviin viesteihin tai availla niistä liitteitä. Silloin kun on mahdollista, niin otetaan salasanahallintaohjelmistot käyttöön ja kaksivaiheinen tunnistautuminen, niin pelkkä salasanan menetys ei vielä vaaranna palvelua. Tietoturvaohjelmistot on hyvä tuki, niin on joku muukin vahtimassa sitä laitteen turvallisuutta. Ja luottokorttilaskut kannattaa tarkistaa säännöllisesti, niin huomaa, jos kuitenkin on vahinko käynyt. Kyberturvallista arkea.